Testihomma, että ekaa kertaa koitetaan pyöräilyä tän dog-antennan kanssa. Ei tää nyt niinku on 100 metriä tultu ja vielä näyttää ihan toimivalta systeemiltä vielä kun tuo koira tottuu noihin valjaisiin ja tasoittaa vähän tota menoa, niin mä luulen, että tästä saadaan ihan hyvä lenkkihomma. Me ollaan nyt puolessa välissä, niin meidän pitäisi jatkaa tonne eteenpäin. Tule, mennä. Hyvä, hieno poika. Hieno mies. Kolme ja puoli kilometriä tultu, kyllä tää tästä ei oikeastaan mennyt ihan hyvinkin. Vähän välillä jotakin jumeja tulee tähän menemiseen niin kuin nytkin, kun pyörä rasahti. Mennään vaan. Tule. En mä sua nyt irti päästä. Pääosin mennyt kyllä tosi hyvin. Äsken oli meidän reissulla ajokoira, sitten oli metsästäjäkin. Se ei välttämättä ihan ollut innoissaan, me oltiin siinä sen koiran ja sen välissä, mutta ei se jänistä se koira ajanut, kun se tuli meidän luo. Ja sitten meillä olisi pieni pätkä autotietä, että katsotaan, toivottavasti tää nyt menee ihan hyvin. Sitten päästään kevyen liikenteen väylälle ja siitä sitten kotiin. Pap, hyvä. Tää reuna. Ei varmaan sitten, jos tulee autoja, niin pysähtyä ja ottaa tuo vähän lyhkäisempää. Hihnaan tuo koira. Eilen tuli 16-viikkoinen pentu meille kotiin ja tuo on ollut vähän innoissaan tuo puolivuotias huppetti, niin täytyy vähän purkaa energiaa nyt pyörälenkille. Jos olisi enimmät kierrokset pois. Vähän sujuu niin kuin tätä olisi tehty aina. Nyt kun mä näin sanon, niin kohta iskee joku katastrofi. Oravakin oli tuolla metässä. Jääkö hevonenkin huomaamatta ihan kokonaan? Jäi. 9-11 kilometriä tunnissa on ollut vauhtia, kun tuo on tässä ravannut vieressä. Saanut mennä ihan sitä vauhtia, mitä se haluaa. Nyt se innostui tommoseen löysään laukkaan ja äsken mentiin jo 20. Eikä se varsinaisesti vedä yhtään, että se saa mennä sitä vauhtia kun se haluaa. Näköjään on virtaa laukat. Nyt ollaan suurin piirtein 6,5 kilometrin kohdalla, että hyvinhän tuossa tuntuu olevan virta. Koitetaan saadaanko me kääntymään se tuonne mettäpolulle kotiin. Apsu, mennäänkö kotiin? Joo, sinne. Hyvä, mene vaan tänne. Tule. Tänne näin. Sinne vaan, kyllä sä tiedät.
semmosia polkuja kun olisikin joka paikassa, mutta tätä käy 100 metriä, jos sitäkin. Ai vielä olisit halunnut. Mennään eri päivänä sitten uudestaan. Et ekalla kerralla aleta hurjailee.